Painoit, että se pienee, niin se valmii. Pahasta pulaa. Aha. No niin. Olisiko siinä 890? Se on peria. Sieltä väliä. Joo, sitäkin on. Tässä pelissä ei kannata painaa tuota panosnappulaa tappiin, koska sit se lähtee itsestään täyspanoksella. Tervetuloa lasten lehtiloihin, jotka siellä on kuudella kannella. Niin olis. Voi. Kato. Mitä sun? Joo, täysi tuplaus. Onpas vaikea. Yeah. Tuplataanko vielä? 80%. Joo, no ihan miten vaan. Jatketaan pelaamista. Niin se, että sä värjät edelleen. Edelleen, joo. Kato. Hyvä. 60%. Joo, otetaan huijatasku. Se euro. Se tuli. No niin. Se ei näytä mitä me voitamme. 40%. No niin. Se näkyy siinä voittotaulukossa se voitto. Reilu, kun ei siellä ole yhtään. Niin. Menit sä tuplaan? Tuplasin. Ah, mä katsoin täältä takaa, niin mä oonkin nähnyt. Oi! Hyvä. 60%. Voittaja. Noikois sen. Makaan. Nyt on euroraha. Joo. Otetaanko ulos? Otetaan ulos.